Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa takaisin Silveron Forestiin. No niin, mä myin sen mun mökin tästä. Mä kävin hakemassa ne kananmunat tuot pois. Minkäs kokoinen alue tää nyt oli? Siitä sais 25 tonnia. Tän nyt periaatteessa vois myydä. Noin. Kumpihan nyt kannattaisi? Käydäs vilkase. Ota tosta noin. Ei voi. 5-kertainen juoksunopeus ja hyökätään tänne, katsotaan. Elikkä tässä olisi tää, mitä mä ajattelin meille. Ois ihan hyvän kokonen. Mahtuis heittämällä navetta tuohon. Voidaan vaikka oikeastaan kattoo. Ei tässä mikä hätä on. Buildings of Norway, missä se oli täällä? Tässä olisi ihan kiva. Se on vaan aika kallis. Mitäs muuta me oltiin katsottu? Joku näistä se taisi olla. Mä veikkaan, että mulle riittäisi toi 200 lehmääkin. Ei edes pääse niin kauas, että näkis, että miltä toi näyttää tossa. Mahtuisiko se tänne meidän juuri puhdistetulle alueelle? Kyllähän se tänne mahtuisi, mutta on se aika ruma. Aika ruma on joo. Sitten meillä oli tää pelto, josta edelleenkin pitäisi. Herra jumala, se on iso pelto. Tää se pienempi on. Tässä olisi kyllä ihan kivan kokoinen. Sitten jos täältä tekisi tien tänne, hän se menee heittämällä. Melkeinpä paremmin kuin tuohon toiseen, mutta hirveän vaikea nyt päättää. Kyllä mä edelleen olisin vähän ehkä enemmän tämän kannalla. Jos sen laittaisi tohon noin. Joo, kyllä me ostetaan tää. Voidaan tarvittaa sitten ostaa tästä ympäriltä metsää. Nyt tää on meidän alue. Eli laitetaan ihan ensimmäisenä se navet. Pystyy. Oliks muuten tällä puolella mitään? Ei kukaan nyt halua nähdä lantaa. Kasoja tuolla omilla maillaan. Noin. Otetaan multiplayer pois päältä ja käydään katsoa, minkälainen navetta meille tuli. Yes. Eli oikein mä muistin, että se on tällä puolella, josta heitetään ne oljet sinne. Mm. Tarvitaan sitten vähän kaikkea pientä muutakin. Tähän tulee sitten ruoka. Ja sinne tosiaan 200 lehmää mahtuu. Kuusikymmentä lehmää maksaa 70 tonnia. Mut tää ei oo ihan vielä valmis. Tää tehdään vähän pientä maisemointia.
maalataan siihen vähän. Ei oo toi. Jakka. No hiekkä. Nyt taas nadisti isompi. Pensselin. Tohon voi vaihtaa tuon vähän. Isomma. Oho. Yrittää saada jotenkuten siistin näköinen tästä, mutta eihän tästä siistiä saa tekemälläkään. Noin. Sitten vähän pienennetään. Tästä tännekin. Tämä on jonkunlainen ajoura. Noin. Eihän toi nyt kaikista kaunein rakennus oo, mutta mene. Sitten, mitäs meidän sitten piti hankkia? Se oli pienkuorma ja sitten saiks tähän kiinni sen. Toi ostetaan tosta. Ja sitten otetaan tää popkatti. Tela-alusta. En tarvi 20 tonnia laittaa siihen. Ihan tavallinen käy. Eikä tarvita. Majakkaa siihen. Noin. Lähdetään hakkaa vähän kiviä murskaksi sitten tätä ne. Mulla on se Volvo tuolla kauhan kanssa, niin sitten mä kävin hakemaan noi tuolit ja pöydät tuolta. Nyt pitäis käydä myymässä ne. Tähän mä teen tällaisen pienen kulkuväylän. Ihan nätti, vaikka itse sanoinkin. Siitä kiveä murskoks vaan. Tää puu mua ärsyttää tässä, että se pitää jollain... Jollain varmaankin. Mikä se nyt oli se? Sä hoidan murskaimilla. Murskaimella ne poistaa. Mihin kaikkea tää käy? Tää käy kun näihin kahteen. Hoi voi. 260 tonnia menee niihin. Mut mä tästä ähtiin nää murskaani. Vähän kohta. Noin. Alkaa olla viimeisiä kivikasoja, mitä täältä löytyy. Joten päästään kohta alkaa suunnittelee. Suunnittelee, että mitä me tänne oikein sitten laitetaan tänne meidän maatilalle. Ei täällä ainakaan toistaiseksi nyt näy mitään ihmeitä. Otetaan toi Volvo tosta. Katsotaan paljon tulee kiveä.
Noin 2000 litraa tuli siitä. Tää on vissiin 2 tonnia per pino. Joo, 2000 litraa per pino. Noin nätisti. Pystyisiköhän mä tällä? Empty. Hyvä. Saadaan se tyhjennettyä. Niin. Mä en oo kiviltee oikeastaan mitään. Mä en jaksa nyt lähteä kuskaamaan tonne. Tonne. Tehtaalle, että niistä sais... Nyt sais vähän rahaa. Ei niistä kuitenkaan niin paljon saa. Sama kai, että se on. Jättää tyhjentää vaan. Oho. Oli ei tohon. Johonkin muuallekin on pakko olla jäänyt. Vajavainen kuorma. Mä ajattelin, jätin tuon saarekkeen tohon ihan tarkoituksella. Mun mielestä tuo vähän sellaista hienoutta tohon. Ai ai. Sitten mä siirrän näitä vehkeet vähän pois. Ai niin, mun piti katsoa se. Tämä. Tää oli tää hirveen leveä. Kapasiteetti. No. Otetaan toi 50 kuutio. Noin. Mulla oli tässä portti tuotuneet tänne valmiiksi. Käydään korjaas kivet pois sieltä pellosta. Meillä on 351 tonnia vielä rahaa. Vielä pitäisi saada niinku... kämppää ja... kaikkea muuta pientä kivaa. En yhtään osaa sanoa, että vielä minkälaisen talon on. Ostan tohon. Sitten... tilat saadaan... laitettua koneita piiloon. Mutta onneksi meillä on... ihan tallennus. Lattialaattoja 74 tonnia, sitten metalli 73. Rahat ei niinku ole heti loppumassa kesken. Tämähän on meille tuttu Western Wildsista. On vähän leveämpi. Leveämpi toi noukinta tossa kivissä. Ihan pelin perusstandardi oma. Jollain 2 metrin noukinnalla tai 5 metrinkin noukinnalla. Menis loppupäivä tähän. Mut sen mä sanon vaan, että puimurit on... siihen tarvitaan rahaa. Se ei voi olla mikään pieni. Ja mä varmaan teen sillä lailla, että mä teen tän pellon kahdessa osassa. Että toinen puoli on vaikka nyt ruohoa ja toinen on vaikka kauraa. Ja niin edelleen.
mä en kyllä tajua, että minkä takia mä ostin tän. No, katsotaan minkä verran me saadaan siitä takaisin. Tää sit, tää voi pitää. Vai se kuitenkin 22 tonnia. Mut mä kiskon tän pellon kondikseen. Mä leikkaan sen tästä. Nats. Noin. Täällä ollaan taas. Kivet olis nyt aika lailla kerätty. Mä en yhtään tiedä, että tää on niin ruma, että... Paljonhan mä saisin siitä, jos mä myisin se. Joo, myydään se. Noin. Ja sitten mennään asetuksista laittamaan peltokyy pois ja... Sanoin, että vielä tää tarvii kalkkaa. Ei sen. Vai kiitos. Lannotetta se tarvii ja sit se pitäisi jollain ilveellä kylvääkin. Katso taas. Tää oli tää. Saadaan kaikki laitettua sillä, niin se vaatii 280 heppaa, joka meillä riittää. Mut sit se vaatii kyllä vähän jonkunlaista kasviakin. Miks mä ostin sen? Miks mä en liisannut sitä? Ei mulla riitä kohta mihinkään rahat. Tai saata mun tarvitsee vaan hakea metallia. Käydä myymässäni. Missä se on kaikista parhaimmat? Elm Creek. Kananmunat on nousussa. Se on marraskuus paras, niin odotetaan sinne ainakin. Pöydät on Sunnyside Cafe. Katsotaas. Pöytä. 5000. No se on tippumassa. Elm Creek. No tässä on. Tässä on sitten semmonen vehe, että tällä me saadaan. Niin oliks täs muuten, Joo, tähän ei mene kuin siemenet, niinhän se oli. Elikkäs. Viis tuhatta litraa. Otetaan siemenet sisään ja kuulostapa härskiltä. Lähetään kylvämään se pelto. Luulis nyt 5000 litraa riittävän. Vehnä. Mistäs, oliks se, saiks vehnästä olkia? Vehnää, ohraa ja kauraa tuotetaan myös heinää eläimille. No. Sitten vielä katsotaan. Äkkiä. Vehnää syö noi. Joo, eli vehnä laitetaan. On vähän pidempi tää. Ups. Tosiaan nyt meillä on ihan hyvin mallilla.
tuo meidän peltomme. Tää on vaan vähän takapainoinen, niin meinaa vähän lähtee lapasesta, kun lähtee kääntyä liian lujaa. Elikkäs nyt meidän pitää sit kattoo. Mitenhän tää ois järkevintä tehdä? Mä vaan mietin sitä, että jos me laitetaan toinen puoli. Vehnä. Oho. No. Apua. Niinpä tietysti. Vehnä voi laittaa. Seiskuussa. No onneksi ruohon vaan laittaa. Eli onhan toi ruoho. Kyllä. Laitetaan sitten ruoho nytteen. Vehenä sitten myöhemmin. Yritän saada tästä nyt jotenkin puolet ja puolet. Mä en nyt timelapseja tee tästä. Mä nyt pyydän, että mä leikkaan. Leikkaan tämän videon. Mä nyt teen tästä äkkiä tämän toisen puolen. No melkein voi sanoa, että tääkin määrä, mitä tästä tulee. Nyt tulee olemaan aika riittosa. Mut mä vedän tuonne toiseen päähän. Eli kohta nähdään. Noin. Nyt siinä on sitten. No, vähän. Vähemmän kuin puolet. Voin sanoa, että silti on ihan kulkaas tarpeeksi. Ja koskas me voidaan laittaa sitä vehnää? No, ensi kuussa. Minäpä ajelen tän sitten tuohon valmiiksi. Kiskotaan tähän se vehnä. No, en edes hädityskin koskenut. Tuohon nyt tietysti jää vähän tommonen pikkuinen rakonen, mutta se nyt ei suurta vaivaa ole tuo meille. Noin. Tehdään noin. Yes. Sitten meidän pitäisi nyt, tai minun pitäisi päättää, että mihin tänne laitetaan meidän kämppä. Tänne mä suunnittelin, että tulisi joku perävaunuille. Joku vaja. Täällä periaatteessa voisi olla kämppä. Hän nostaa vähän maata vai yhtä tiedä, että minkälaisen kämpä sitä laittaisi. Voisi olla kyllä tuolla alhaalla. Joo, hei, niinhän me tehdään. Maatalot. Maatalo. No toi onkin just semmonen. American Barn.
Buildings of Norway. Ihan näppärä. Farmhouse loader. Ai tänne saisi vielä lehmiäkin. Ei sellaista sit voi ottaa. Tää on joku armeijan tukikohta näköjään. Essien farmhouse. Toi on kokeiltu. Toi on ruma. Kyllä mä silti olisin sitä mieltä, että tämmönen, mikä meillä on siellä. Oho, mikäs tää on? Sehän melkein menis tohon, kun käyttää vähän. Modulaattoriani. Se on tossa nätisti piilossa, niin meillä jää aika iso piha tohon. Ehkä vähän turhankin iso. Hyvä. Sitten pienet kulkuväylät siihen häkkiin. Laitetaanko siihen vaikka sitten soraa? Okei. Noin. Koristellaan siihen pieni aita. Tosta noin. Joo joo. Kyllä mä tiedän, että törmää esineeseen. Iso. Tohon. Tohon. Tehdään tohon tommonen valokuja. Sitten katsotaan, miltä se näyttää pimeällä. No, ei se nyt kaunein oo, mutta ei se nyt kauheinkaan. Tää puu voisi olla hyvä hävittää. Mut nukutaan yön yli ensin. Noin, rahat vaan hävii tililtä. Jaha, sä lähdet kiipeä saman tien puihin. Okei. Mä heitän äkkinä vaan peltooni. Laitetaan, niin saadaan kato kasvamaan. Mä tosiaan kiskasen
nää tähän peltoon. Ja sit mä otan tosta kuorma-auton. Ja mä lähden kaivokselle hakemaan metalli. Tarvitaan rahaa. Tarvitaan puimuria. Tarvitaan lannoitteelle piti. Paalain. Ja. Kaikkea tuollaista pientä kivaa. Niin, me nähdään. Yllätys. Pian. Noin. Nyt on metallit kyydissä ja juna on oikeastaan eri paikassa, mihin me ollaan menossa. Mutta se ei meitä haittaa. Koska me voidaan itse liikutella sitä junaa. Niin se on sitten helpompaa. Helpompaa kuin mun pitää vaan ajaa se tänne vanhalle sahalle, niin ja lastata tavarat kyytiin, niin se on sillä sipuli. Joutui käyttää vähän karttaa, kun ei meinaa oikein löytää mistään. Mistä mennä? Täällähän on tavaraa myytäväksi ihan kivastikin jopa. Ajetaan. Valvo tohottaa liinatirttiä. Tota noin. Mennään. Ehkä jos ottais tonne. Mulla on siellä noin kananmunatkin kyydissä, en jaksanut odottaa enää, että olis marraskuu. Vaikka toisaalta ei se ehkä olisi 2 kuukautta, mutta ei jaksa ottaa. Perutellaan tonne sahalla ja otetaan tavarat kyytiin. Kyllä mä uskon, että me saadaan kaikki menemään. Kahdeksankymppiä perutella tää. Ihan kiva. Hidastellaan tohon. Taas sai aikaiseksi pienen ruuhkan. Oho. Kerralla kaikki. Aivan harvinaista. Minä nyt jos koskaan on iso rahakas kuorma. Ei vaan, voisi olla enemmänkin, että eihän tuossa ollut mitä 18 tonnia tota. Tötä. No. Taas kun näin joutuu yksitellen nostamaan. Mä nostan ne tohon. Ihan jännä. Niinku miettii, että paljonkohan näistä tulee näistä kaikista yhteensä. Tai siis kyllähän mä nyt, jos mä se vaan laskurin käteen. Laskemme käteen ja laskisin. Sillähän se selviäis. Sillähän se selviäis, kun ottais vaan laskemme käteen. Ei pilata jännitystä.
Loading area full. No. Easy. Hyvinhän näyttää mahtuu. Täytyy muistaa tällä kertaa laittaa noin liinat kiinni, niin ei tarvitse uudestaan laittaa näitä tänne. Noin. Oi voi. Ootko sinä tulossa vai ootko liian kaukana? Katsotaan mitä me saadaan kyytiin. Ihan hyvä setti. Jos mä saan vielä noi tosta kyytiin, tuolta muuten puut loppu tarvitsis. Saadaan ihan senkin takia rahaa, et sais istutettua puin. Miks sä et nyt sitä yhtä halua ottaa siitä? Vähän on semmonen fiilis, että mä joudun ehkä laittaa nää käsin. Upsista heikkaa. Unloading. Side left. Oikein päin. Tästä tulee hauskaa. Katsotaan mitä tapahtuu. Ei. Taaksepäin vähän. Ai kun nätistä. Noni. Sitten katsotaan, minkälainen satsi tulee. Pyrkkaa. On kaikki sliinat, toivon mukaan, sormet ristissä. Kohta nähdään, kohta nähdään. Aika kiva. 363 tonnia tänne tipahteli näitä, kuten silloin. Puhuin siitä. Aha. Noin. Eikö sen pikki hyväksy kananmunia? Ei näköjään. Ei käydä heittää sitten johonkin muualle. Hyvä tietää. Ois voinut ehkä katsoakin. Noin. Noin voi hakea sitten jossain vaiheessa, mutta eihän sen pilallemme. Nyt meillä olisi 568 tonnia, niin seuraavassa jaksossa. Olisiko täällä mitään hyvää? Tää muuten olisi aika kova. Otetaan meillä mitään. Noin. Oho. Tää on lannan levitin. Ei sitä me ei tarvita. Puimuri me tarvitaan. Sitten me tarvitaan joku, jolla me leikataan. Otetaan vähän leveämpi tuo leikkuupöytä. Mennään tänne modiosastolle.
Joo, ei ihan noin. Okei. 7,6 metriä. Tarvittais vähän. Tavallinen ei näytä tavalliselta. En mä halua 300 tonnia. 300 tonnia alkaakin näyttää ihan hyvältä. 9,3. No, mitäs täällä on? 77. Joo. Tää on paljon parempi. Otetaan 5,6 metriä osta. Osta. Uhuh, osta. Meillä oli siis 500 tonnia. Nyt on vähän vähemmän. Paalaimia. Heston peileri. Tää tekee 180 senttiä. Sitten me tarvitaan myös paalikäärimet. Tää tekee myös 204 Anderssoni. Joo. Ostetaan se. Otetaan se. No kun menet jontikkaan. Toi. Kun on tämmöset. Neljätoista paalia menee tohon. Haluais vähän semmoista aidompaa meininkiä, niin 14 paalia, 120 senttiä. 3 paalia, 14 paalia, 90 tonnia. Apua. No mutta jos jotain aletaan miettimään nyt, niin otetaan tää nyt tästä reunalta ainakin ensin pois. Käydään katsoa minkälainen arsenaali me saatiin. Meillä on kämppä. Me tarvitaan rahaa. Sanotaanko nyt näin, että se voi olla ihan hyödyllistä, että me hankitaan vähän useampi vaja. Yksi asia unohtuu. Tarvitaan. Tämä. Tai melkeinpä voisi oikeastaan. Toi olisi 15 tonnia. Sitten me tarvitaan vielä karhotin. Hyi hitsi, kun tulee kalliiksi. Front wind rover. Oh yeah. Tää me tarvitaan.
Me voidaan paalata ja... Joo. Ostetaan sekin. Ja sitten vielä se hiittokone tarvittaisiin. Oh boy. Tossa just. Eli täältä nyt satun löytymään vähän halvemmalla jotain samantapaista settiä. No ei löydy. 55-21 eli 76 tonnia. Joo, ei. Toi vaan kuhni. No. Eihän meidän riitäis rahatsi. No. Ne on näitä halvemmanpää tavaroita, niin. Ei tää mahu kulkemaan enää. Mut hei, kiitoksia kaikille, että tulitte kattoo tässä. Vähän sitä sun tätä tapahtui. Ai niin. Tallennetaan ja... Mä just muistin, että mä käyn hakemaan itselle vähän pyrkkää tosta. Onks täällä tullut lisää loppilla? No onhan tänne. Täällä kuulemma jossain pitäisi olla keräilyä sinne. Otetaan vielä. Saadaan ihan snadista kyrkkaa tilille. Missä? Tuolla. Siitä 50 tonnia. Mä pystyisin kaataa sen. Selvä. Ei kaadeta. Noin. Nyt aini vois käydä näyttämässä vielä minun upean peltoni. Tähän siis tulee sitä vehnää. Tähän tulee ruohoa. Tää näyttää siltä, että se ei oo paljon. Mistä tulikin mieleen, onneksi tultiin tähän, niin... Annoitte levit. 42. Otetaan joku vähän... halvempi. Tää on ihan hyvä. Tää näyttää tosiaan, että tässä ei olisi paljon, mutta tässä on paljon. Ja kun tää on uusiutuva. Kun me ollaan istutettu nyt vehnä, päästään puimassa vasta heinäkuussa. Päästään poimaan ruoho. Monta kertaa ennen sitä. Mut hei, kiitoksia kaikille tosiaan, jotka tulitte katsomaan ja seuraamaan tätä sekoilua tänne ja vähän rahantekoa ja sekoilua edelleen. Seuraavassa jaksossa vissiin pitäis alkaa vähän tekee rahaa, että saatais toi meidän ihan vähän näyttämään sellaiset, että täällä joku asuu muukin kuin tää metsänpeikki. Nukutaan yön yli. Käydään, katsotaan paljon meillä on rahaa tiedossa. Puutakin pitäisi tehdä tosiaan sinne tehtaalle, sen mä varmaan teen off-kameran. Metalli olisi 64 tonnia. Lattialla on 22 tonnia. No edelleen kananmunat tuolla. Vilkasen äkkiä vaan. Joo, metallia tulee hyvin. Muuta marraskuun, niin saadaan hakea ne kananmunat. Kunhan lunta tuu, niin ehkä me pystyttäis käydä. Tuoda tuolla. Myös nurmikko vähän.
Ai ku kaunista. Mitäs stock market sanoo nyt? Oh yeah. 19 tonnia. Se on laskusuunnassa. Paketta 16 litraa. Se ei muuten varmaan ottanut huomioon, että meillä on tuolla hakesäiliössä vähän haketta, mutta onko mä laittanut sen myytäväksi? Ei, kyllä sielläkin on sitä ihan tarpeeksi. Mä näyttää niin hassulta noin puuttua taustalla. Joo. Mut hei, tosiaan. Sunnuntaina, joulupäivänä, niin ei oo tulos ETS-video. Joten mä toivotan kaikille nyt oikein hyvää ja rauhallista joulua. Ja me nähdään sitten joulun jälkeen Käpälämäessä. Kiitoksia kaikille. Ja rauhallista joulua. Se on moro.